työelämä, käytäntö on varmasti yksilölle paras oppimispaikka, vai onko? Osaaminenhän syntyy kohtaamisista, tiedon jakamisesta, tiedon vaihtamisesta ja uuden tiedon yhdessä rakentamisesta. On todettu, että vertaisoppiminen, vertaisvalmennus, vertaismentorointi on hyvin toimivia ratkaisuja ja niihin tavallaan työpaikalla pitäisi olla menetelmät ja aika ja myöskin johdon sitoumus, että niitä voidaan toteuttaa. Kun hyödynnämme toinen toistemme osaamista, pääsimme oikeastaan osaajan hartioille olkapäille vähän katsastamaan maailmaa hänen vinkkelistään. Samalla oppia voi nähdä uusia mahdollisuuksia. Tänä päivänä useimmat yritykset ja organisaatiot pitävät huolta työntekijöidensä oppimisesta, erilaisista oppimisen muodoista, mutta ehkä tällä hetkellä on oltava vielä enemmän huolissaan niistä, jotka tekevät työtä yksin tai jotka eivät ole tällä hetkellä työssä. Nuorille ja työttömille olisi tarjottava myöskin noita vahvoja hartioita, jotta elämään tulisi uusia näkymiä ja motivaatiota uuden oppimiseen. Osaamisen kehittäminen tämän päivän työelämässä on haastavaa. Onhan ongelmat usein ennalta arvaamattomia ja niihin ei ole valmiita ratkaisuja. Näin ollen meillä ei ole valmiita koulutuspaketteja eikä henkilöstön koulutusmalleja. On kehitettävä uusia ratkaisuja ja ainoastaan yhdessä oppimalla näistä voidaan selvitä.